Siihen valmistettiin vahva kotisima. Varattu on mannermaiset tipat. Gimma seuraa illaksi myös Ville meille hankki. Pakkohan on olla varmat fileet. Ullakolla yksinänsä piissyt on rankki. Sitten aletaankin reilut bileet. Mut tekee mitä osaa tai uskaltaa. Me teemme nyt mielemme mukaan. Mut tekee mitä osaa tai uskaltaa. Ei meitä nyt kieltää moni kukaan. Ensin kova pohjustus, niin syntyy kunnon tulos. Sitten voidaan alkaa tosi toimet. Ellei synny tulosta, niin tos on ovi ulos. Perään lentää ryysyt sekä loimet. Rohkaisuksi jokaiselle löytyy kyllä tropit. Silloin luistaa paremmin myös leikit. Taitamaton saa taas tarkat neuvot sekä opit. Alas valuu huipunat meikit. Mut tekee mitä osaa tai uskaltaa. Me teemme nyt jatkuu aamuun asti, monelta on kankaalla jo tajuu. Virkeimpien tuhottama on nyt loppu lasti, jostain kuuluu nikottelu raju. Kotisima viimeinkin on tehnyt tehtävänsä, älyn ripe viimeinen on poissa. Moni makaa niin kuin tukki hiljaa selällänsä, huomenna sen tuntee pakaroissa. Me teemme nyt mielemme mukaan.